Ai. Hei. Hyvä. Hyvä. Nyt on tuotetta kerran. Nyt on kunnolla. Kunnolla. Hyvä Opel. Luottosotilas. Oihan. Pitäisiköhän sunkin öljistä? Jaha, en mä osaa öljistä. Ai niin, no ei sitten. Ei sitä aina taipeista varmaan. Joo, mutta... Tuotetta. Tuotetta, joo. Akryylirektaali, lalalalala. Tai jotakin sinne päin. No niin, hassit. Kävi huonosti tässä pari päivää sitten. Kävimme ensin baarissa. Sitten luulimme käyvämme toisessa baarissa. Se olikin Kampaamo. Tajuttiin vasta seuraavana aamuna, käveltiin sitä ohi, että... Tossa baarissa me... Ei vittu. Peilissä koetti karmia yllätys. Mutta tukka kasvaa. Tukka kasvaa ja... Mahan sen mukaan. Ja humalotilakin yleensä. Ja niin, paikalla ei ole tälläkään kertaa Joosef Lautuma. Ei valitettavasti. Hän nukahti vahingossa todella ison maton päälle ihan toiselle reunalle. Ja... Niin, ja hän kierii. Kun hän heräsi, niin hän oli kiirinyt itsensä sinne. Tällä hetkellä naapuri antaa hänelle alkoholia ja pallonkulta on tulossa ja tilanne on selviävän päin. Tai, no, tai ei. No. Selviävän, mutta mun viinat ei luo. Paranemaan päin. Mm. Mutta... No, hei, meillä oli biisi. Meillä on tosiaan uusi biisi. Tämä nimi on Pimeä aurinkokunta. Katsellaas. Homma. Allaa. Aosa on tossa. Hyvä homma. Tosi hyvä. Polkastas mylly jauhamaan. Mutta huomioikaamme se, että tämä myllyhän kuivana jauhaa. No päätsi. No niin, Opel ihmiskunnan toive.
puhuu.